Kuinka paransin kroonisen yli 10 vuotta kestäneen vakavan unettomuuden manifestoimalla, eli oman mieleni voimalla sekä käyttäen muutamaa ihan simppeliä juttua apuna. Mun nimi on Sini Sieppi, olen ammattinoitaja alkemisti ja ajattelin tästä unettomuudesta puhua tänään, koska tämä video voi kenties auttaa niin monia ihmisiä, jotka myöskin kärsivät unettomuudesta. Joo, mulla tosiaan unettomuus alkoi aikana ensimmäisestä henkisestä heräämisestä, jonka koin tämmöisen klassisen sielumusta yön burnoutin työuupumuksen kautta. Tuli tämmöinen kriisivaihe elämässä, joka ne yöunet sitten vei, ja siitä syntyi sitten semmoinen negatiivisten uskomusten noidan kehä, joka ruokki tätä unettomuutta ja pahensi ja vahvisti sitä, kun aloin kehittelemään kaikenlaisia tarinoita siitä, että mistäköhän tämä unettomuus voisi johtua ja mihinkä se pahimmassa tapauksessa voi johtaa, jos en saa nukuttua. Eli alkoi tämmöiset pelot valvottamaan, pelot hulluksi tulemisesta esimerkiksi, sillä olin kuullut siihen aikaan, että jos riittävän pitkään valvoo, niin se voi laukaista psykoosin. Ja mulla on yksi tuttava myöskin ihan joutunut psykoosin pitkäkestoisen valvomisen tuloksena, joten pidin sitä ihan realistisena uhkana, vaikkakaan mulla ei itsellä ollut kokemusta mistään oikeasta psykoosista, joten oikeastaan se ei edes ollut realistinen ajatus, mutta silloin uskoin siihen ja uskoin siihen hyvin pitkään, ja se sitten ruokki tätä unettomuutta ja johti jopa unilääkkeiden käyttöön sitten, kun ajattelin, että se on pienempi paha kuin se valvominen. Ja niistä lääkkeistä tietystikin tuli sitten sivuoireita, joita en edes tiedostanut ennen kuin vasta sain nämä lääkkeet lopetettua, että mitä kaikkia sivuoireita näistä tuli, eivätkä ne edes ne unilääkkeetkään auttaneet sitten pahimpina öinä. Ja ei myöskään auttanut mitkään luontaistuotteet, mitä kokeilin, eikä melatoniinit, eikä hengitysharjoitukset, samaanit, noita tohtorit. Kaikki mahdolliset tuli kokeiltua tuon 10 vuotta kestäneen unettomuusjakson aikana, eikä mistään saanut sitten unea sellaiseen tai apua siihen krooniseen unettomuuteen sitten, että olisi voinut nukkua hyvin ja luonnollisesti. No, mä jossakin vaiheessa kävin sitten myöskin lääkärin vastaanotolla ja kysyin myöskin lääkärin mielipidettä, onko mitään kenties terapiaa olemassa, joka voisi auttaa tähän unettomuuteen, ja silloin lääkäri sanoi, että ei ole mitään terapioita sellaiseen olemassa. Mutta tästä meni sitten vuosia eteenpäin, niin menin uudestaan lääkärin vastaanotolle, ja tuolloin sain sitten lähetteen tällaiseen unettomuuden nettiterapiaan, eli nykyään löytyy kyllä sitten unettomuuteen sitä terapiaa. En tiedä, olisiko ollut silloin aikanaan vai oliko lääkäri vaan tietämätön niistä eri hoitomuodoista. Tähän suositteli vaan lääkkeitä, vaikka itse olin hakemassa lääkkeetöntä apua itselleni. Ja tosiaan, kun oli niin pitkäkestoisesta vaivasta kysymys, joka aiheutti hankaluutta, sitten tuntui, että työkyky menee heti, jos yksikin yö jää huonosti nukutuksi, ja koko ajan sellainen pelko siitä, että entä jos en saa nukuttua ja hoidettua sitten omia töitä, ja siitä sitten katastrofiajatukset helpostikin johtaa siihen, että ei pysty talousasioita enää hoitamaan. Ja joo, sitä ehtii kaikenlaista ajatella yön
pimeinä tunteina, kun sängyssä makaa ja valvoo saamatta sitä unta, mutta se olikin itse asiassa yksi iso syy siihen, että miksi sitä unta en kyennyt luonnollisesti saamaan, se, että mä yritin väkisin sitä unen saantia makoilemalla sängyssä. Ja tämän unettomuuden nettiterapian avulla minä aloin sitten testaamaan tämmöistä sängyssä oloajan rajoittamisen menetelmää unipäiväkirjan merkintöjen perusteella. Tämä sovellus laski se minulle ideaalin sängyssä oloajan ja mä sain itse sitten määritellä, että mihin aikaan menen nukkumaan ja mihin aikaan herään, oikeastaan sen heräämisajan perusteella se laski sitten ideaalin nukkumaan menoajan, ja lisäksi sain käyttööni tällaisen harjoituksen, jossa heti noustaan sängystä ylös, jos 15 minuutissa ei uni tule. Mä olin aluksi hyvin epäileväinen näiden menetelmien suhteen ja koko tämän nettiterapiaa. Mä täytin sitä päiväkirjaa 2 viikkoa ja ajattelin, että ei tästä ole mitään hyötyä. Mulla mieli syötti kaikenlaisia ajatuksia siitä, että kuinka tässä minun tapauksessani on kysymys jostakin paljon vakavammasta ongelmasta, kenties jostakin purkamattomasta traumasta tai posttraumaattisesta stressistä, johon tarvin jotakin pitkäkestoisempaa terapiaa kenties purkaakseni sen jonkin trauman, joka minua pitää valveilla. Ja sitten myöskin etsin syitä henkisistä asioista, myös pidin tätä omaa kundaliinienergian aktivoitumista myöskin syynä tähän omaan krooniseen unettomuuteen, sillä monestikin tunsin sen energian aktivoitumisen ja se tunne, kun ei saanut nukuttua, niin oli sellainen, niin kuin olisi tehdas valot palannut tuolla pään sisällä koko niin kuin pää täysin valaistui ja täydet valot ja sähköt päällä, niin aivan sulamahdottomuus kai se on täydessä valaistuksessa nukkua, ja myöskin mulla oli sitä semmoista yliaktiivista mieltä, ajattelua, mitä en kyennyt pysäyttämään silloin, kun nämä ongelmat alkoi, niin minusta tuntui, että tuo pää on niin kuin tietokone, mitä ei saa sammutettua, ja se oli hyvin raskasta. Ja sitten myöhemmin tähänkin sain selvyyden, että se kenties johtui siitä, että olin aloittanut meditoinnin juuri silloin ja tullut ylipäätänsä tietoiseksi niistä omista ajatuksista ja mielestä. Ja silloin, kun niistä ajatuksista ja mielestä tulee eka kertaa tietoiseksi, niin voihan se olla, että se tuntuu sitten, että on tavallista enemmän melua siellä päässä. Mutta tällaisen yhden selityksen mä löysin sitten eräästä kirjasta. Se oli muistaakseni tämä tiibettiläinen kirja elämästä ja kuolemasta. Mutta joo, henkinen herääminen voi tosiaan saada meidät aktiiviseksi meidän oman mielen ja ajatustemme suhteen, sillä se tietoisuushan on aina ensimmäinen avain asioiden muuttamiseksi. Ensinnäkin sulla täytyy tulla tietoiseksi siitä, että minkälaiset ajatukset sinua rajoittavat ja mitä sulla täytyy muuttaa päästäksesi uudenlaiseen lopputulemaan. Ja minä tietenkin jo aikaisemminkin olin havainnut sen, kun mulla on tietämystä manifestoinnista, että hyvänen aika, mähän itse manifestoin tätä omaa uniongelmaani sellaiseksi, ettei siihen auta yhtään mikään, kun koko ajan hoen päässä, että ei tämä parane ja mikä ei toimi. Mutta olin täysin voimaton tehdäkseni mitään näiden ajatusten muuttamiseksi ennen kuin sitten tilanne oli riittävän kypsä ja itse olin valmis siihen muutokseen. Eli tämä ongelma kävi tarpeettomaksi ja näin ollen mä ensinnäkin manifestoin tällaisen terapiamuodon, mitä ei ennen ollut edes olemassa, ja sen jälkeen minä manifestoin vielä sen
luonnollisen unenkin sitten ymmärtämällä, että hyvänen aika, ne on ne ajatukset ja se mun mieli tässä ne kaikkein suurimmat tekijät, muun muassa tämän unettomuuden nettiterapian avulla ymmärsin alkaa tarkastelemaan kyseenalaistaen ne aikaiset uskomukseni unesta ja siitä, mihin se unettomuus voi johtaa. Ja ymmärsin vasta silloin, että eihän se olekaan todellinen uhka todennäköisesti, ei se ole realistista odottaa sitä psykoosia tai sitä, että ei kykene suoriutumaan töistä yhden huonosti nukutun yön jälkeen, että mikään näistä ajatuksista ei ole totta ja myöskään se, että välillä ei saa nukuttua, niin se ei ole niin kauhean vaarallista. Mä olin tehnyt itselle aivan liian ison numeron siitä nukkumisesta ja jos sä yrität pakottaa väkisin niin kun saada itseäsi nukkumaan ja nukahtaa ja rentoutua, niin eihän se väkisin yrittämällä varsinkaan se uni tule, että pikemminkin kehotetaan noudattamaan semmoista käänteistä taktiikkaa, eli koittaakin estää sitä unen tuloa. Ja mä tosiaan aloin näitä tekniikoita soveltamaan, käyttämään sitä sängyssä olon rajoittamista ja ylösnoususääntöä ja myöskin tätä unen tulon vastustamista, mutta kaikkein eniten minä käytin apuna sitä niin kuin oman mieleni voimaa, kun ennen oli ne ajatukset kiusanneet sillä tavalla, että voi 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 en saa nukuttua ja niin edespäin, niin mä aloinkin kuulemaan ja kuuntelemaan ja toistamaan päinvastaisia ajatuksia, että ei ole mitään hätää, mulla ei ole mikään pakko saada nukutuksi, se riittää, että minä lepään, mä tuun vähemmilläkin yöunilla toimeen, en välttämättä edes tarvitse enää kovin paljon untaa, sillä mä oon kuullut kaikenlaisista jookeista, jotka vaan jollakin kovalla jookamatolla käyvät 2 tuntia vähän nuokkumassa ja palaavat sitten töihin. Että itsellä oli paljon semmoisia unen kannalta haitallisia uskomuksia ja tottumuksia, joita en osannut aikaisemmin kyseenalaistaa ennen kuin sitten tosiaan tämä manifestoinnin ihan periaatteet ja tämä uniterapia alkoi toimimaan omalla kohdalla. Niin, joo, tosiaan jos sä kärsit uniongelmista, unettomuudesta, niin ensimmäiseksi sulla kannattaa tiedostaa se, että se ei tosiaan ole niin vaarallista. Ihan turhan kovia paineita tulee monesti ulkomaailmasta, kun on itsekin lukenut näitä artikkeleita, että pitää saada niin ja niin paljon nukuttua ja hyvin nukuttua ja suuri osa nukkuu liian vähän ja unettomuudella on vakavat sairaukset, stressihormonin tuotanto lisääntyy ja paino nousee ja tulee sydänkohtausta ja kaiken näköistä pelotellaan, niin eihän se pelottelutaktiikka auta laisinkaan siinä unettomuuden hoidossa, kun sä valmiiksikin jo pelkäät sitä unettomuutta ja sitä, että et saa nukuttua. Mä myöskin tiedostin sen, että se nukkuminen on itselleni tietynlaista pakenemista myöskin epämiellyttävistä tunteista ja asioista ja huomasin, että mulla mieli oli niinku puolustuskannalla sen vanhan tarinan suhteen. Mä oon tätä huomannut muutenkin manifestoidessani muitakin asioita ja muutosta omassa elämässäni, niin sen, että kun mä oon valmis muuttamaan jotakin aikansa elänyttä tarinaa, mitä mä oon siihen asti pitänyt omana totuutena, niin se vanha tarina alkaa ikään kuin puolustaa itseään, eli sinä tuut sen negatiivisen mielesi ja niiden omien rajoittavien ajatusten kanssa ikään kuin
napit vastakkain ja voit niin kuin käydä siinä semmoista pientä kädenvääntöäkin ensin. Ja mä olin sitä niin kuin semmoista valvomistekniikkaa aikaisemminkin kokeillut ja se johti niin kuin monenlaisiin semmoisiin ikäviin kehollisiinkin tuntemuksiin ja ahdistukseen ja kaikenlaiseen, mutta huomasin, että kun mä sain rauhoitettua sen oman mieleni tiedostamalla ne omat ajatukset ja niiden valheellisuuden, niin sitten mulla ei tarvinnut enää kärsiä tämmöisistä ahdistuksen tunteista tai näistä peloista myöskään silloin, kun en vielä heti saanut nukuttua, että siinä meni toista viikkoa näitä menetelmiä sovellettaessa ennen kuin pääsin semmoiseen säännölliseen rytmiin. Ja nyt tulee sitten niin kuin säännöllisesti se uni hyvin helpostikin. Ei tarvi enää monta kertaa yrittää uudestaan ja tuskailla ja huokailla. Mutta muutenkin on iso helpotus, iso kivi pudonnut sydämeltä, kun on alkanut nukkumaan luonnollisesti ja olemaan pelkäämättä sitä unettomuutta, niin se on kyllä muutenkin tuonut semmoista rentoutta, helppoutta ja hyvää mieltä tähän elämään. Mutta tosiaan sun mielellä on voima muuttaa asioita ja sen takia se Jeesuskin on sanonut, että jos olisi edes sinapin siemenen vertaa teillä uskoa, niin voisitte siirtää vuoria. Ja näin se on, sillä jos on edes pikkusenkin sitä uskoa omaan mielen voimaan, niin silloin pystyy kyllä tekemään isoja asioita ja saamaan isoja muutoksia ja ihmeitä aikaan. Eli jos sinä haluat saavuttaa jotakin, niin kaikkein tärkein avain siinä on se uskominen omiin kykyihin ja mahdollisuuksiin. Ja sitä voi tosiaan myöskin harjoitella ja vahvistaa niitä positiivisia ajatuksia. Mä aloin affirmoimaan silloin, eli tämmöisiä voimalauseita käyttämään toistamalla itselleni mielessä sekä ääneen, että mä nukun hyvin luonnollisesti ja kaikenlaisiin muihinkin asioihin käytän tätä niin kuin mielen uudelleen ohjelmointia, mutta erityisen tehokas se on juuri silloin, kun sinä kykenet edes pikkusen uskomaan niihin ajatuksiin, niin silloin se tosiaan toimii. Toivottavasti tästä videosta on sulle apua. Jos haluat työskennellä kanssani henkilökohtaisesti, niin tuosta alalaatikosta löydät yhteystietoni. Ja minulla on myöskin ilmainen sydämestä vaurauteen kurssi saatavilla tuosta alalaatikosta, jos sinua kiinnostaa enemmänkin manifestointi ja varsinkin työelämän muutos. Ja tämä kurssi sopii erityisesti valotyöntekijöille ja niille, jotka vielä etsivät elämäntehtäväänsä ja haluat oppia oman elämäsi alkemistiksi. Hei hei!